tarjoaa. No niin. Kovaksi. Oh. No niin, me pelataan Minecraftia CSGOssa. Mä pelaan CS:GOa. Hello. Ты колманником? Onpas hieno talo. Mennään puutarhassa. Joo, eli ei saa astua noille porkkanoille ja kasveille. Tai noille... Oskari tulee vihaseksi. Niin. Joo, ottaa tätä reittiä pitää mennä ja nyt pitää hyppiä lummeitten päälle. Nyt lähti suoraan tonne. Hyppää veteen, kun hyppäät veteen, niin sä puhut. Kun hyppää veteen tai jonnekin tai häviää tässä, niin se syntyy aina tuonne. Taloon. Rumaan taloon. Oskarin taloon. Tosi rumaan talo. Aivan Samulin rakentama Minecraft-talo. Samulin rakentamaan, mutta se on Oskarin talo. Mä menen jo täällä luolassa. Hop. Joo. Соединился с чего лучше? Ghost Zombi mod. Jaa, hylätty kaivos. Osaatko sä mennä hylätyn tai kaivoksen oikein? Mä tiedän, mä vaan. Mä menen aina oikean päin. Ui, että mä sain ikähin. Moi. Onko sä toi? Ups, on. Пушки там прикольные тоже. Vai sitten noita junia? Мне как насрать. Junia! I like trains. No! Ei junia, vaan kärryjä. Noita. У тебя какое звание? Näinkö sä kun kuolin siinä? Näin varmaan. Ai että mä kuolin. Uudestaan. Mä voisin tähän sitten vaikka Дерево. skipata tän kohan tai en mä tiedä. Ehkä. Älä skippaa, meillä on niin hyvät puheenaiheet. Ну, у меня вообще был крашеный место. Sulla on 5 ihmistä Ei kiinnossa. mitään järkeä. Onpas hyviä nää venäläiset serut. Ja Russian mafia. Niitä on mafialainen seru. Niin. Tuo on helppo tää Cobblestone parkour. No se ei nyt ole helppoa. Ja sitten kun tästä, niin tää voit vaan juosta tämä. Hyppäät vaan, niin Onks sä toi? Et Mitä? tässä on joku toinen. mä oon kaivoksissa. Mäkin on kaivoksessa, oota mua. Sitten täällä sä oot. Mä Hei Oskar, tuu tänne, Oskar, se on... Tänne vissiin pitää mennä. Я этот... Ты меня так друзья. Mitä ihme. Joo. Добрый вечер, уважаемые Eikä tässä jos tippu друзья. tuonne, niin... Окей. Häviä. Joo, häviää. Ребята, кто в доту играет? Tietysti. Tosi huono. Joo. Itse on tohon, jos sä menet väärään kohtaan tohon oikein tarhaan niin kun lähet väärästä kohtaan, niin sä kuolet heti. No mä ootan vähän, että jos täällä kilo. Вы такие дауны. Spooky Coast. Mitä ne huutaa tuolla? Ei mä tiedä, he näkivät aaveen. Näkee. Kuulostaa ne. Nyt lokikko. Selvisin siitä kuitenkin. Missä sä Tuuks mun meet? perässä? Mä Mä hyppään kohta tuolla. Mä menen justiin luolassa, oota mua. 500 очков на барабане, буква... Mä hyppäsin nyt tänne veteen tänne. Missä sä meet? Mä oon kohta kaivoskärryllä. Такой Vai missä? Нет, Kohta kaivoskärryllä, nyt on kaivoskärryllä. No justiin siellä. нет. Mä en oo pelannut Minecraftia Tiedätkö, kun on pitkä aikaa. sitä- Miksi Did Moroz noita sanottiin powiedz näitä komu? kärryjä? Minecraft. Чем ты живешь? Карамбит. Тихо всем, Tuossa pierinä vissiin Обычно... Minecraft. тихо всем.
Missä sä No niin, olet? mä pääsin. Täällä missä on tää nuoli. Oota mua, mä Вот вы tuun. где живете? Okei, mä oon täällä oottelen sua. Не знаю. Jee, mä oon täällä. Onks sä tullut? Missä kohta? Mä nyt... Onko sä toi? Что такое? Да. Обосрался? Kuoliks sä? Ei, onko sä toi? Тогда на самом деле. No, no mä varmaan lopetan tän tähän. Я не вижу Микс, никакого Эля. Это трагическая история. Turha. 5 секунд на No niin, me размышление. päästiin tuohon kohtaan, tai mä pääsin tuon kohan. Kuvaako tää? No kyllä tää varmaan kuvaa. Joo, jatketaan eteenpäin. Missä tää Tuolla täällä laavaa. nyt oot? No niin, nyt tulee laavaparkkoon. Hitsi! Mitä sun pitää oikein painaa tossa, kun sä meet Meinasin kuulla aikalla tuli. Mä mutettaan ton randomi. 500 очков на барабане. Буква... Блин. Да Toivottavasti tän ладно. kuvaa ja lääristä. Да Hyvä, nyt on ладно. muutettu kaikki melkein. Mä oon jo täällä laavaparkkoori puolessa välissä. Nyt pitää kivetä tikapuita. Вы банкрот. А вы Лол. не рыбак случайно? Tarkistanko kuvaus päällä? Oot. Мне уже гей No подарил. niin, mä но- tarkistin, että oliko toi kuvaus päällä. Jatketaan. А я тебе хотел подарить его праздник. Mutta aika paljon meinasin tippua tuosta. Я могу Как дела? 4 таких штуки взять. Давай, давай. Я тебе Tuolla mä pääsen бесплатно just... могу дать. No en mä pääse kuitenkaan justi vielä kuitenkaan. Давай мне. Missä sä Samuel tuut? Гони мне нож, я тебе дам Ei nyt АВП. vielä vaihda kenttää. Viitonen. Я тебе могу Я- кухонный подарить, у меня 3 есть. Vitoinen toivottavasti mä ei vaihda Что, vielä. что? Кухонный могу подарить. 500 очков на барабане. Буква... Окей. Pääsee justiin Как вы laavaparkkoorilla. скажете, läpi. если вы не знаете, что это? Onko sä missä kohtaa? Mä pääsen laavaparkkoorin läpi. Yes. Ai jaa, Joo, tossa, täällä tossa tulee pitää oikein tällaisia painaa. laavaparkkoja. Kyllä, tossa on noi cobblestonen parkourit siinä ihan aika pitkällä. Joo. Ой, блин, что-то я не Mitä siinä oikein pitää Mä painaa? pääsin kohta varmaan läpi tänne, en mä nyt tiedä. Täällä tulee jotain TNT-hyppiä, mitä tämä on? Я тебе... Mitä ihme? Прекрати TNT ei saa vissiin osua. Да? Joo, se mä Sherlock. hävisin, mutta mä nyt lopetan tämän kuvauksen sitten. Joo. Miksi? Ja kommentoikaa sitten, jos haluatte lisää tätä tai näin. Блин, когда как? Joo. Moro.